quiet, everybody. Reload. I hear a bitch. Vitsin metsästäjä. Ei, no se tapa se yhä aina. Keep an eye out for the evac center. Also the food court. I am starving. Pitääkö ruuhaa, että ei täs kuossa? Oh, yeah. Mä otan kyllä tämmösen. Vähän järkevämmän. Tämä VS. Silloin on ihan hyvä tää, kun muilla on niinku jotain nopeita aseita, niin me voi ready rynkyttää tällä sitten menemme. Joo, sitä päivä. Watch out! Sillä porukka paljon. Jonkin verran. Palata me! Yeah, I like this thing when we are killing people. Or. Mistä näitä tulee? Charger! Me ei oksin karkkuja. Damn, reload! Let's go through here. Let's go through here. Avonus! Did that witch something to cry about? Yes! Big witch! Which is that witch? Indeed. Oh my god! Is that the bug? Smoke, get it, get some dogs. You are shooting. Yeah. Watch where you're shooting! Joo, vaikka joko se vitsi kuuli? En kuulu näin. Tuossa on tuo. Pelästyt nyt vitsi, mutta kuoli. Sehän tappaa yleisöä. Reloading! Reloading. The food court's okay. Mikä food court? Ruokka. Otahan vähän, poika. Healing. Shit. Shit. Gotta quit moving so I can heal you. Oh joo. Yes. Oot nimittäin aika lähellä kuolemaa. Mitä siellä laitat? Yeah. Jalkka pikkusen sitten. Vähit. Pysy! Paikalla, zombi. Kempossa on kyllä niin paljon porukkaa täältä. Ja kaikki johtuu siitä, kun porukka vain juoksi. Me menin ylhäältä vaan suojelle meitä kaikki. No hei, täällä on hyvä. Oli kato ammuskella. Nuo on kyllä ärsyttävi. Golfmaila! Et usko. Oliko sitten kyllä loppuun patit? Grabbing a driver! Yes! Yes! Let's go! Leroy Jenkins! Ai siellä on tommonen porukka. Tällä mistä kuuluu tommonen hirveä huuto. Siis täällähän oli ihan hillitön kasa porukkaa. Tuli sun akkaa yksinkertaisesti. Down here. Oh, no, mä en voi tulla sinne, kun joku vaata sammutin, vaata sammutin. Need some help. No, sillä puolen ehkä, mutta ei täällä. Voitko me ammua sitä, että se ruiskis? Ready to get up? What you mean? What you mean? Jätkä on niinku ihan down. No problem. Oi, ritsi! Oi! Ei, pois, pois, pois!
Mun pitäis olla antaa sulle kipulääkkeitä, ei tuu kesä. Mikä siellä rie? It was at this moment that he knew. He f***ed up. We have to turn off that alarm. Jackie! Onne! Jätkä se vaan juoksee ettei. Ei kun me on tässä kato nurkan takana, niin... Jos joku juoksee ohi, niin... Jos! Sattuu sopivasti tulemaan, niin... Mitä? Pik! Lennikki! Joku pitää juosta, niin se sanoo. No, Siuho. Sinähän se meidän juoksija on! Kolm mailan kanssa! Mitä sano vielä, että... Se me juttu perässä! Niin lopeta. Tuolla! Mulla on kova gold mile. Keep going. Etuun! Tää ukko ei jaksa juosta! Me ei pysty, kun minun vedee! Joker's got me! Mitäs tota... Nyt on mennyt niinku omasta mielestä. Four! Mä oon rahallinen golfmailan mies. Ja melkein pääsin sammuttamaan sen, mut sitten tuli Jokeri. Nois. Mä kato kenttä alusta, mä siisti. No tottakai! Get ready, the alarm is gonna sound. Reload. Reloading. We got to turn on the alarm. Jockey! Tästä tota varmaan lähtee se hälytyspiste. Täältäkin pääsee varmaan. Tää mennäkin. Sillä omena saisi kyllä ei auta mitään. Niin, niin. Porukkaa saa tuolleen naamaessa niin paha. Yhä ylemmäs me yritetään. Tää nyt osta päästä ylös. Juuso! Smoker! Smoker! Heads up! Pipe bomb out! Mistä sinä tuli? All right, weapons. Reloading. Se pääs kävi yllättävän helposti perustella viime kerran. Oh, come on. Reloading. Opi kiin. Tämä exit. Mennä. I'm a reload. I should have learned to drive a tank or some shit. Down here. Joku saa mennä ensin piilaan. Hunter, reloading. Miten Nikki olevinna? Eikä saa. Pelastin sut. Liha on Nikki, kiitos.
Tämä kun on nekkiä. Minä ammuin. Ne tappoi tuon mekin ammuin sitä niinku. Mulla rynkylä oikein tykitin menemään ihan viimeistä. Mistä sää tuli? Ellista tappo sen taas. Täällä on grillibileet tietysti. Niin mie heti molotovisi. No huomata kyllä. Grillinuotiomme roihua. Panoinko sitä mulla? Tällaista saa. Ja sitä sattuu. Tuo ei kuulostanut hyvää. I hear one of those little things. Little things. Tuossa. Nick! Tokki on kyllä lenti nyt. Mennäänkö mä alas? Reloading! Vai tuon. Evacuation center lukee se. No, se. Reloading! Kuulostaa hyvää. Alhaalta tulee porukka legendariksi. No! Mä en osunut siihen! Mitä? Tuo boomeri, mä en osunut siihen. Se meni no just niin, sitä pitää vaan tykitin sitä Magnumilla ihan hulluna. Se meni just kulman taakse, kun me ammuin, niin olevina osu. Hei, me tapoin enit. Hyvä juusa tankkien osalta. No, kato, nois. Olet tankin teurastaja. Jotta sen tää vaikka. Minun vain pedettä! Auttakaa minun! Nick suojeli, minä se sinne. Ne, mitä se ette heille? Pelastin sinut.